Kuka on Suomen ilmiömäisin taituri? Onko hän Ohrarieska kuningatar? Nyt suora yhteys Rovaniemelle. Jolla on todellakin niin kuin intohimoista Ohrarieska-kansaa, kuten tästä äskeisestä kuulu. Ja he ovat kaikki kokoontuneet tänne tänään katsomaan Ohrarieska-taituri Lea Poikelaa. Lea on leiponut eläessään yli 20 vuoden aikana tässä yli 1,2 miljoonaa Ohrarieskaa paljain käsin. Se on melkoinen saavutus, Lea. Mikä on sulle semmoinen, niin kuin, mikä on semmoinen paras palaute, minkä omasta Ohrarieskasta voi saada? Se on asto ja onnellinen muisto. Sitä tulee mieleen lapsuus ja mummola. Mummolan tuoksu. Semmoiset tuoksut ja tunteet sieltä. Mm. Kyllä vaan. Hei, tänään me pistetään poikkeuksellisesti kisa käyntiin aika lailla tässä heti. Mä haastan sut Ohrarieska kisaan. Katsotaan, kumpi saa paistovalmiita rieskoja leivottua tässä kuluvan ohjelman aikana. Noin 20 minuuttia aikaa. Eli meillä on virallisina Ohrarieskan laskijoina Lapin Martoista Pirjo ja Anna-Liisa. Mahtavaa, että olette mukana. Ja nyt Lea laitetaan kädet kaulimelle ja virallinen äänimerkkimiehemme on valmiina. Ja tiistain ilmiömäinen enää vielä mitään. Uunissa on. On, siellähän juu. Jotakin litteätä. Mut musta on hienoa, että Rovan...